Täällä oli 3 eri skabaa 2 eri ikäluokat. Täällä on kauhean mellakka nyt päällä. No niin, olkaa hiljaa nyt vähän, tää pitää saada keskittyä. Mistä aina kun mainitaan nää kilpailijasta, Vaimot on ollut siis hyvä. Pitääkö jarkata ensi vuonnakin? Ilman muuta. Elikkä freestyle on ensimmäinen systeemi, jos jaetaan palkintoja. Nyt hei, kaikki pois sieltä kaukalosta. Kaikki. Ville Heikkola. Freestyle 3 siis Ville Heikkola. Mies esittää itses tohon keskustaan. Mies ottaa. Ville Heikkola numero 3. Freestylin Pepsi SM Skate 89 systeemeiden 3 tuli. Turo Nurmi. Asiaa. Eli vuoden 89 Pepsi Skateboard SM Skaban freestylin voittaja on Jyrki Korpelainen. Aplodeja Jyrki Korpelainen, tämän vuoden SM-voittaja freestylissa. Finaali. Kilpailu oli kova eikä välillä tiedetty edes, että kuka siellä skeittaa, mutta tuomio on oltava hyvä, vai mitä? Alright. 6. tässä skabassa tuli Joonas Reijonen. Hyvä Joonas. Asiaan. Ja sitten 5. tuli Taneli Niemi. Taneli Niemi myös esittää tämän. Alright. Ja 4. Petri Kauppinen. Eli nämä nuoret miehet saavat kunnia mainita ja ehkä jotain kevyttä vielä tämän lisäksikin. Mutta 3. tänä vuonna tuli mies nimeltään nuori mies, sellainen, mikä hänen nimensä? Lauri Seppovaara. Alle 15-vuotiaiden Skate SM 89 rampi 3. Lauri Seppovaara. Jätti aplodeita ja Lauri tulee hakea itsellensä. Tuossa on O'Neillin näyttää olevan pöksyt, shortsit, reppu ja sen lisäksi mitäs muuta tossa? Suosikin vuosikerta ja LA Gear paitaa. Anteeksi, Haynes paitaa. Ja 2. tässä kisassa tuli, kuka se olikaan? No. Ei Pekka! Pekka Koivikko. Alright, ja Pekka sai siitä Nike-plägät ja T-paidan. Asia meininkiä ja suosikin vielä vuodeksi. Ja tämän vuoden rampin mestari, joka sai kaiken maailman trukkia ja ties mitä paitaa, suosikin vuosikerran ja dumleja ja ties mitä ihmeellisyyksiä. Suomen mestari vuonna 1989 rampin alle 15-vuotiaiden sarjassa on Antti Mikkonen. Joo, ja joka sarjan voittaja saa LA Geari. Sitä kertakin vielä meni samalla mieheen. Eli aplodia kaikille osanottajille ja tietysti Suomen mestarille, joka on
Siis tänä vuonna Antti Mikkonen. Yeah! Ja finaali yli 15-vuotiaissa oli sikatasainen ja sikakova. Elikkä tässä skabassa tuli 6. Juha Aalto. 5. tuli Sebastian, tulikin tiukka paikka, nimittäin jaettu 3. sijan jakavat tänä vuonna yli 15-vuotiaiden ramppi SM89. Jyrki Korpelainen ja Tomi Toiminen. Kolmansia on 2 kappaletta, jotenka nyt täytyy tsekata, että mitä kaikkea krääsää nämä miehet oikein saa itsellensä. Varsinaisia hamstereita, no mutta ei se mitään. Ainakin siitä Turkilla ei ollut sitä jo ihan tarpeeksi. Hetkinen. Täällä on kauhea sekamelska, täällä on oikeat hillittömät markkinat. No mutta toiseksi tuli tänä vuonna rampissa Timo Aalto. 2. ja hänelle lähtee kaikenlaista matskua. Elikkä jännitys kiihtyy. Kuka se on se voittaja tänä vuonna sitten? Häh? Mitä, onko se joku mies jo tuulettavassa? Elikkä 2. menee siitä Fischeri, Stuffia ja jotain muuta vastaan Vihde Nikkaselta. Ottais mennä hifi-auton hifit vai mitä? Ei. Korvalappustereot ja suosikin vuosikerta. Ja tämän vuoden voittaja, rampin mestari, on Ville Piippola. Jammailemaan tommosella pelillä. Sen lisäksi tulee Dumlea, Elegeria, ties mitä, Plägät. Okei, ja tämän vuoden urhoillisimmaksi skeittariksi on valittu myös Ville Piippola, joka tuossa ramppiskabassa loukkasi kätensä, mutta ei maininnut siitä mitään, vaan halusi näyttää, että kuka on mestari. Aplodeja! 500 markkaa! Hyvän miehen lisää Ville Piippolalle, kunnia mainita. Näette skeittiskabojen urheimmasta skeittauksesta. Eli kato. 5. Sebastian Kuhlmeri, jaetulla 3. sijalla Jyrki Korpelainen ja Tomi Toiminen, jaetulla 2. Timo Aalto ja 1. on Ville Piippola. Nyt lähtee kaikenlaista taas. Ihmiset paitaa. Aplodeja Jussille! Toiseksi tuli tänä vuonna Sami Hannula. Ja hänelle tulee myös suosikin vuosikerta, sen lisäksi Nike Blagia. Eli tänne näin nyt hakee Sami Hannula. Missä on? Alright. Aplodeja! Vuonna alle 15-vuotiaiden skaban voittaja tänä vuonna Tuukka Kaila. Ja hänelle lähtee kans tommonen ihmeellinen lauta. Sen lisäksi Dumlea, Elegeria, ties mitä, T-paita ja kaikkea muuta vastaavaa. Suosikin vuosikerta. Elikkä Tuukka Kaila, vuoden 1989 Street Stylein Suomen mestari. Oho. En tiedä mitä tuomarit ovat tuumineet, mutta vaikealta se näytti. Näin tasoista skabaa ei ole kyllä koskaan nähtykään. 3. tänä vuonna Street Stylein SM89. Hei, Mikko Uuksu ja Armand Dalitsa, tulkaa hakea itselleen T-paidat täältä näin. Aplodeja, kunnia!
kolmanneksi tässä skabassa tuli tänä vuonna Olli Klemetti. Uskomatonta työskentelyä. Ja siinä menee kaikenlaista stuffia, selkäreppua, T-paitaa, suosikin vuosikertaa ja kaikkea sellaista. Kovan skaban kovimmat hetket ovat nyt, eli kuka on vuoden 89 Street Stylein mestari? Kerrottakoon, että tänä vuonna kakkoseksi tuli Panu Piilä. Mies osaa ainakin tuuletta ja aplodeita siitä niin, eli sieltä lähtee O'Neillin reppua ja Pepsi-paitaa ja kaikenlaista muuta. Suosikin vuosikertaa. Ja tämän vuoden eniten palkintoja hallinnut mies on myös tämän vuoden Street Style SM 89 mestari, joka sai itsellensä Simsi sen laudan käsittämättömän. Tomi Toiminen! Heitäs Tomi kerran tossa noin oikein kunnon kierros. Ladies and gentlemen. Alright, nyt pyydetään. Tomi tulee heittää helikopteri, eli nyt teette ihmiset tilaa. Nimittäin tässä se ratkes. Airwaves is about to explode! Elikkä Tomi saa LA Gearin matskua, dumleja, kaiken maailman lumilalta ja muuta, T-paitaa ja suosikin vuosikertaa. Elikkä kaikille ihmisille ehdottomasti kiitoksia tästä loistavasta systeemistä ja ensi vuonna pidetään lisää lyhtiä.